Tuolta on kettu tullut. Näin tänne jäälle, missä minä olen. Oho, vähän upottaako? Miten tää voi upottaa, vaikka on pakkasta noin paljon? Ja täällä... Älä vielä! Niin, no niin. Missäs on kultsi? Oho, onpa umpijää. Siis lumi, tietenkin. Lumi. Niin katsotaan, onnistuuko. No niin, annapa tulla. No miksi sä heti siellä oot siellä persuksillaan? No niin, nyt näyttää paremmin. Sä väitit, että sä pysyt pystyssä. Ylös sieltä ja loppulasku. Täällä on... Niin, tämmönen jääräpää tämä on. Ei uskonut, että on niin paljon lunta, että ei se tuu vaan yhdellä laskulla. Mutta no, ehkä se tästä tämä loppuliuku lähtee. Nyt. Telemarkki. Perse! Oh, ei sitä mohkaa niin helppoa. Sano ihan pakkana, että perse. Vielä kömpii sieltä ylös ja vielä on tommonen 5 metriä minun päin, että toi suurin lasku on nyt laskettu, mutta katsotaan vielä tämä loppusäpine. Onko tullut hiki? Kuusiston sukset on hyvät. Onko? Mutta onko lunta liikaa vai sinun kunnossa vikkaa vai? Mä hihtan tämän loppumatkan. Mun hiihdot tietenkin. No niin. No sepä. Katoppako hieno suoritus. Kädet ylös ja... Hei. No niin.